tervetuloa kamppailukäseen lehtitilaisuuteen. Jypikäskyttäjä Risto Duffa, tänään nähtiin melkoinen myrskyvaroitus kotijoukkueelta tulevaa varten. Miten tässä näin pääsi käymään? No joo, kahden viimeisen pelin, keskenäisen pelin saldohan nyt jäi plus yksi tuolta niin pelikanssille, se harmittaa. No, ensimmäinen erä, me vielä jaksettiin siinä pitää niin kuin pelimodeja yllä, mutta sitten toisessa erässä niin ei enää pystytty. Meillä oli erittäin kova peli eilen kotona ja tämä on näitä liiga. Selvästi se vaikuttaa aina, että mikä se energiataso on kelläkin, kun peliin tulee. Ja jos toinen pelaaja edellispäivänä ja toinen ei, niin se selvästi vaikuttaa sitä. Meillä meni alahuuli tuonne luistimen terän alle. Me ei pysty enää luistelemaan, kun se alahuuli oli koko ajan siellä. Se ei pitänyt se luistin. Tuli se alahuulin neuroosi. Semmoinen tarina tällä kertaa. Kiitos. Sitten kotijoukkueen käskyttäjä Ville Nieminen. Ville, vastassa oli Hurrikaani ja oppi-isä peräsimessä. Vastaan tuli lahtelainen Tornado. Joona Voutilaisella 50 torjuntaa. Mä en hetkeen muista, että Iskuarenassa on tommonen pyörimyrsky pyörinyt jäällä. No ei se kyllä ensimmäisessä erässä pyörinyt. Että ihan ensimmäisessä erätauolla sitten alettiin opiskelemaan sitä, että miten tähän peliin täytyy vastata, kun on miesjoukkue vastassa. No me vastattiin siihen sitten kamppailulla ja mentiin tilanteisiin ensimmäisenä, että itse asiassa tämä nyt oli meille semmoinen oppitunti tuo ensimmäinen erä. Että kyllä tässä niin kuin kauden aikana, kun on nuoria pelaajia, niin kannattaa olla nöyränä ja oppia koko ajan niiltä, jotka on tuota hommaa tehnyt, niin kuin Jypin miehet on tehnyt. Ja kuitenkin he on pelannut eilen, me pystyttiin se käyttämään ilman, että sä et haasta ittees ja maksa hintaa ja kamppaile, kun tuommoista miesjoukkuetta vastaan, niin se etu ei tule koskaan näkyviin.